Mä oon Seppo Pehkonen, urheilufysioterapeutti ja toimin omassa fysioterapiayrityksessä Teramus Oyssä. On 2 hoitolaitosta Munkkiniemessä ja Töölössä. Ja toimin myös urheilun piirissä olympiakomitean vastaavana fysioterapeuttina vuodesta 2004 lähtien ja olen toiminut olympialaisissa Sydneystä lähtien 5 olympialaisissa. Lymfatatsiin tutustuin tässä noin 1,5 vuotta sitten ja olen sitä käyttänyt nyt pääasiassa urheilijoiden hoitamisessa ja varsinaisesti akuuteissa vammoissa on saanut erittäin hyviä tuloksia turvotuksen poistoon ja leikkauksien jälkeen hyvin akuutissa vaiheessa pystyin jo hoitamaan lymfatatsilla. Se mikä lymfatatsissa on hyvä asia, että päästään erittäin aikaisessa vaiheessa hoitamiseen ja sitten siihen kuntoutumiseen ja turvotuksen poistossa, niin se on erittäin hyvä hoitopuoli. Toinen hyvä tulos, josta olen saanut, on tämmöisessä palautumisessa, että urheilijoiden kovan kuormituksen jälkeen niin lymfatats auttaa erittäin paljon tämän lihasten palautumisessa. Et varsinkin kun urheilijoilla, jotka harjoittelee kovasti, niin tämmöiset suht raskaat palauttavat käsittelyt helposti aiheuttaa liian paljon tämmöistä rentoutumista. Niin lymfatats, joka on herkempi ja parempi hoitomuoto siihen, niin sillä palautuminen on ollut erittäin hyvää näillä. Ja subjektiiviset tuntemukset näillä urheilijoilla on ollut siihen erittäin hyvät.